Hienoa, Martin. Fistpumpsen kunniaksi me ollaan viimekin saatu tänne nyt eläke-ekspertti meidän kanssa istumaan tänne pöydän toisella puolella. Aloitetaanko sillä? Kerrotko, kuka olet ja mistä tulet? No niin, mä tuun Porvoosta, siis tänä aamuna tulin, mutta jos haluat vähän taustaa, niin työeläkevakuuttaja Tela, eli työeläkevakuuttajat on semmoinen 60-vuotias järjestö, joka itse asiassa syntyi samaan aikaan tähän maahan kuin tämä Suomen nykymuotoinen eläkemalli. Joo. Silloin tuli työeläkeyhtiöitä ja meillä on kaikki lakisääteistä työeläkevakuuttamista hoitavat tahot niin kuin meidän jäseninä. Ollaan niin kuin edunvalvontajärjestö, mutta samalla meillä on tietysti hyvin kiinteät suhteet esimerkiksi työmarkkinajärjestöihin, jotka niin kuin tekee eläkepolitiikkaa ja niin kuin politiikkaan ylipäätään, koska tämähän on tämmöinen aika laajainen ala. Eli te ajatte Ilmariseen varmaan asioita? Kyllä. Et mä oon niin kuin edunvalvontajohtajana siellä, vastaan niin kuin lainsäädännöstä, tämmöisestä yleispolitiikasta myös tämän edunvalvonnan osalta. Ja sitähän esimerkiksi koko ajan alaa koskevaa lainsäädäntöä tulee niin EU-tasolta kuin sitten täällä Suomessa kun tehdään, niin vähän pyritään tätä toimeenpanijoiden asioita sitten tuomaan myöskin esille. Ootteko te tämmöinen pahamainen lobbariorganisaatio? Hyvämaineinen. Joo, ei pahamaineinen. Okei. Mites Nikolas, sä tunnet Suomen eläkejärjestelmää kuin omat taskus, eikö se niin mene sitten? No, sikäli mikäli ne omat taskut voi hyvin tuntea, mutta kyllä mä jotain tiedän. No perussuomalainen, siis mä en tarkoita tätä puolueen jäsentä, vaan siis ihan tämmöinen perussuomalainen kuluttaja, niin hän ei oikeasti välttämättä tiedä tätä, miten tämä Suomen eläkejärjestelmä on rakennettu, niin piirtäsit sä sen sitten niin kuin käsillä ja kerrot lyhyesti, mitä siinä tapahtuu sitten? No tämän tarkoitus, mä aloitan tarkoituksesta. Joo. Tämähän on sitä varten, että tämä on niin kuin oikeastaan, mä oon sanonut joskus, tämä on vakuutus pitkän elämän varalta. Että sähän et voi tietää, kuinka pitkään elää. Se on melkein ainoa asia, mihin voi siihen vaikuttaa jotenkin. Mutta siis mehän eletään tosi pitkään. Ja sitten jos sä tulet elää pitkään, niin sun pitää myöskin elää. Siis jotain toimeentulohan pitää saada. Ja jos sä elät vaikka 90-vuotiaaksi, jäät 65-vuotiaana pois töistä, niin herran, siinä on aika pitkä aika vielä, niin kuin, että no mitä sitä rahaa saadaan. Jos me mennään vaikka jonnekin Brysselin tai jonnekin käydään Veskissä, tekin olette ilmeisesti käynyt joskus. Siellä on joku, joka hyvin vanha ihminen rahastaa. Eihän täällä näy niitä. Nehän ei huvikseen istu siellä, vaan niillä on niin kuin jäänyt eläke kertymättä. Että idean tarkoitus on, että me mennään töihin ja samalla me säästetään niin, että me voidaan niin kuin niitä säästöjä kuluttaa sitten ihan sinne kuolinpäivään saakka. Ja jotain jää vielä perillisillekin. No mutta mitäs nyt, kun meillä on tullut sellainen käsitys, että neljännes palkkakulusta menee enemmän tai vähemmän suoraan nykyisten eläkkeiden maksuun. Sehän on totta, että Suomessa on rahastoidaan, eli sijoitetaan pitkäjänteisesti erinäisiin sijoituskohteisiin, niin myöskin osa, mutta niin kuin suuri osa kuitenkin menee niin kuin suoraan niin kuin kädestä suuhun, toisten suuhun, mun kädestä toisten suuhun. Joo, iso osa menee, eli suurin osahan menee tällä hetkellä, että jos siinä sanotaan, että 26 miljardia maksetaan per vuosi, nämä summathan on niin kuin valtavia, joo, pelkästään eläkkeet, niin 24, joo, sitten menee eläkkeenmaksu. No pari miljardia jää sitten sinne kassan pohjalle, mutta se mikä on tärkeää on nämä eläkevakuuttajien yhtiöt, Keva, kassat, säätiöt, niin nehän sijoittaa koko ajan sitä omaisuuttaan. Ja se on pyörinyt, nämä vaikeatkin talousajat, se on kuitenkin tuotot pyörinyt vuositasolla siellä 80 miljardin, siis euromääräisesti per vuosi, joka taas menee sinne säästöpossuun. Siis mähän näen, että kun mä oon mies ja mä oon lakimies, niin hyvin yksinkertainen henkilö. Mähän näen tämän semmoisena valtavana säästöpossuna tai semmoinen rahasäkkinä, jolle virtaa rahaa eläkemaksuista ja sijoitustuotoista. Ja sitten siellä on pohjassa kyllä reikä, joka on niin kuin eläkemeno, eli maksettavat eläkkeet. Mutta jos mä katson tämmöistä kuvaa, minkä me löydettiin yhdestä artikkelista siinä, ja tämä on prosentti näistä eläkemaksusta, mitä suhteutettuna palkkaa, niin tämä sun kuvailema säästöpossu, niin sen ruokahalu kasvaa. Se on joskus tyytynyt tämmöiseen alle 10% osuuteen tästä palkasta, ja nyt tämä säästöpossu on se ime jo 25%. Joo, se niin, eli bruttopalkoista. Joo. Niille, jotka ei näe tätä kuvaa, niin tässä on niin kuin taulukko, jonka näyttää, kuinka monta prosenttia suhteessa bruttopalkkaan yksityisen sektorin työnantajan ja työntekijän yhteenlasketut työeläkemaksut ovat olleet eri vuosina, ja johonkin 70-luvun alkuun niin se oli vajaa 5% paikkeilla, ja sitten se on niin kuin steadisti noussut tuohonkin
24-25, eli lähes se neljännes, mistä mä just mainitsin, eli käytännössä niin palkkakulusta niin neljännes menee niin kuin eläkkeisiin. Ja niin silloin se tavallaan se kysymys kuuluu, että onko se systeemi, niin kuin mä esitin tässä aikaisemmassa meidän nauhoituksessa, että onko tämä systeemi nyt sitten niin kuin kuosissa, jos se on näin kuitenkin kallis. Oh. Haluaisin jotain perustelua. No mielellä joo. Okei. Se, minkä takia se niin sanottu hinta on noussut, se on ylimääräisesti suurin sivukulu. Että jos 25% lähtee joka eurosta niin kuin lisää ikään kuin tähän eläkejärjestelmään, sehän on jumalattoman iso summa. Ja nyt, että palkansaajien osuushan tulee niin kuin kasvaa siitä koko ajan, työnantaja on niin kuin vähän pieneni, että se ratkaisu tehtiin tässä. Että sehän lähtee sitten sieltä jokaisesta omasta niin kuin eurosta lähtee vähän enemmän veke sinne eläkemaksuihin. Ja musta niin kuin ihan aiheesta kysytään ihmisellä, että miten tämä voi olla niin kuin mahdollista. Mutta se johtuu siitä, että kun tätä järjestelmää, siis eläkkeitä, mä sanon vanhuuden turva. Sitä rahoitetaan vain ja ainoastaan työssäkäyvien ihmisten pussista. Eli sitähän ei valtio rahoita. Tämä ei ole niin kuin valtion rahaa. Tämä on työnantajien ja työntekijöiden rahaa. Ja kun se on työnantajien ja työntekijöiden rahaa, niin se ainoa lähdehän on työ. Ja kun meillä on iso määrä ihmisiä, eli nämä suuret ikäluokat, jotka on just jäänyt työelämästä pois, nehän ei enää niin kuin maksa tänne säkkiin sitä rahaa, mutta niille pitää maksaa ne eläkkeet. Kyllä, kyllä. Ja kun meidän ikäluokat pienenee, niin meillä on, se tarkoittaa sitä, että meillä on vähemmän maksajia, eli meillä on vähemmän työntekijöitä, jolloin sitä tuloa on pitänyt nostaa koko ajan sinne rahasäkkiin. Ja, mutta tämähän ei ole yllätys, koska tämä ikäpolvien niin kuin, epätasainen jakauma on tiedetty jo vuosia takaperin. Ja kysymyshän kuuluu, että onko tämä systeemi joku kipuraja? Varmaan on, mutta se on tämmöinen mielletty kipuraja, että kuinka pitkälle tämä 25% voi nousta. Sitä on jotenkin ajateltu, että se ei kyllä enää hirveän paljon voisi nousta. Ja sen takia on tultu siihen tulokseen, että okei, miksi teidän eläkeikä nousi? Sehän oli 63, eikö niin? Tämän vuoden alusta se nousi, te olette sen verran nuoria kavereita, että varmaan sitä 65 ja vähän päälle taitaa olla se alaikäraja. No mulla on tää 66 ja jotakin, mä kattelin itse asiassa. Okei, sä oot niin nuori. Joo, se on hyvä. Sä saat tehdä töitä niin pitkään. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että sun eläkemeno alkaa myöhemmin kuin mitä se olisi alkanut nyt. Eli sulla on kaksi tietä turvaa tää järjestelmä. Kerää lisää rahaa sinne säkkiin tai sitten niin kuin poista sitä eläkemenoa, eli eläkeetuuksia. No mitä oliko tässä alun perin jo valuvika tässä järjestelmässä, että luotiin tällä tavalla, että miksi ne isot tai suuret ikäluokat, miksi ne ei säästänyt itse omasta palkastaan niin kuin vaikka 25% tahtiin, jos me tiedettiin, että oikeasti sitten kun ne nauttii sitä eläkettä, niin vai oliko he just silloin päättävässä asemassa, kun tätä laitettiin pystyyn, että heidän oli helppo tehdä tämmöinen päätös, että pistetään ne seuraavat sukupolvet maksajiksi? Ei, itse asiassa ne on kyllä noussut koko ajan. Eli nehän on noussut, ei mennyt montaa vuotta silloin vuodesta 62, kun se lähti se maksu nousee. Se oli noin 5% alussa, mutta nehän lähti tyhjästä. Ja miksi se oli vain 5, niin se johtui siihen, että kun se lätkäsi, silloinhan se oli pelkästään työnantajan kulu. Niin kun se lätkäsi sitten suoraan siihen työnantajan menoksi, niin sehän on niin kuin palkan korotus, se olisi ollut 5%. Eli tämä on sen takia niin kuin hilattu pikkuhiljaa, että se ei niin kuin söisi työpaikkoja. Se on tasaisesti noussut koko ajan. Näiden niin kuin laskelmien mukaan. Ja samalla on siis onko se sitä mukaan, kun tätä maksajien määrä pienenee suhteessa on niihin edunsaajien? Joo, että tämän vuosikymmenten aikana se on koko ajan noussut. Ja samaan aikaan on myöskin fiksattu koko ajan sitä eläketurvaa, eli niitä etuuspuolta. Ja sen takia sitä ei, ihan jos sä nyt laittaisit, että hei, ruvetaankin maksaa 30%, niin tästä maasta katsoisi uskomaton määrä työpaikkoja sen 5% takia. Ja sitä joutuu koko ajan niin kuin pelaamaan. Sehän on todella niin kuin semmoista, loppujen lopuksi ollut aika pieniä nousui. Tosin nyt ollaan päästy korkeaseen tasoon, eli 25% on paljon. No onko se niin kuin sitten kansainvälisessä mittakaavassa? Joo, se on noin keskitasoa. Et vaikka aina tuntuu siltä, että ulkomailla on niin kuin paremmin kaikki nämä järjestelmät, mutta ei itse asiassa ole. Suomi on Hollanti on niin sanottu täysin rahastoitu, mutta siellä on ihan omat ongelmat. Mutta Suomi on erittäin hyvin, meillä on todella paljon säästössä just tätä niin kuin ikäluokkien pienenemistä varten. Ja sen takia tämä väite siitä, että no ei meille mitään riitä, se ei ole totta. Kyllä sitä riittää. Että
Et monissa maissa ihan Eurooppa-tasollakin on todella ongelma se, että siellä ei ole säästöä. Ja sitten siis niinku yhtään, eli se menee niinku suoraan. Taiminen on melkein nollilla, jolloin se tarkoittaa sitä, että sitten kun se on nollilla, niin kuka maksaa? Mm. Eikä niitä voi heittelekään, että se menee sitten valtion kassasta, eli verotulosta. Ja sitähän me halutaan niinku välttää. Että ja siitä vissiin on ollut puhettakin, että sitten kun tulee niinku näitä finanssikriisin tyyppisiä tai muuta taloussokkeja, niin siellä niinku on olemassa näissä muissa maissa sellainen feature, että näistä eläkkeistä johtuen, jotka siis menee suoraan toisten käsistä, suoraan eläkeläisten suihin ja osittain niin valtion kautta, niin se on niinku tavallaan tällainen niinku lisähankaluus näiden talouksien kohdalla, koska sitä niinku buffertia ei ole, ei puskuria niinku nimeksikään. Kyllä, se on just tämä, että tämähän on valtava puskuri ja tämähän on vielä sitä varten, että valtiolla, niin kun otetaan vaikka tämä Suomi, kyllä täällä riittää menoreikiä ihan tarpeeksi muutenkin. Kyllä, kyllä. Ikääntyvä väestöhän on meidän terveydenhuollon suurkuluttajia seuraavat pari 30 vuotta ennen kuin horsmaa kasvavat. Että ei sinne pidä enää laittaa niin kuin yhtään lisäpainetta sille puolelle jostain siitä, että niille ihmisille ei tulisi säällistä eläkettä. Koska ne eläkkeethän on ihan hyvä tasoisia. Ne on kansainvälisestikin mittakaavassa ihan hyvä tasoisia niin kuin eläkkeet, mitä nyt maksetaan. Ja tulevaisuudessa ne on niin kuin euromääräisesti vielä korkeampia. No mitä, onko tämä verorasitus sun mielestä tai eläkekulurasitus sun mielestä liian korkealla tasolla? Tämä on kuitenkin noussut sitten, että pitäisikö tässä nyt oikeasti olla, että jos toistan esimerkiksi, kuten meilläkin eläkeuudistuksessa käy se, että meiltä on leikattu tai sitä nostettu sitä eläkeikää, niin mitäs ne eläkkeellä olevat jo, jos ne on tavallaan päässyt täältä ehkä vähän liian helposti tähän oravapöörään mukaan, niin pitäisikö niitä olla mahdollisuus leikata näitä eläkkeitä? No minusta ei. Ehdottomasti ei. Tätähän käydään tätä keskustelua paljon, että pitäisikö, no se on ensinnäkin tämmöinen ihan pieni juridinen ongelma, että sehän on omaisuutta. Ja Suomessa on aika tämmöinen niin kuin länsimäinen omaisuuden suoja ja se on vähän niin kuin, jos teillä on rahaston rahaa, niin sitten joku sanoisi, että eiköhän vähän oteta sieltä teidän rahastoista. Tämähän on vähän sama idea tässä, että se on niin kuin omaisuus. Onko se niin kuin korvamerkittyä? Se on korvamerkittyä sillä tavalla, että sitä karttumaa, sitä eläkekertymää, mikä sulla on, niin sitä ei voi viedä sulta pois. No, eikö siinäkin joku kikka vitona sitten, että heidät verotettaisiin tämä eläkkeellä olevat eri tavalla? Joo, verohan on sitten. Sehän on tulosiirtoväline. Mutta meistä on hyvä, että eläkejärjestelmä, tämähän on niin kuin sun rahaa, sun ansaitsemaa, työllä ansaitsemaa rahaa. Jos halutaan tulosiirtoja, se on poliitikkojen homma, tehkö sen verotuksen kautta, mutta että tämä ei ole tulosiirtoväline, vaikka monet tietysti haluaisi, että tämä niin kuin ehkä olisi, mutta meistä tämän ei pidä olla semmoinen. Tämä niin sanottu eläkeläisten raippaverohan on yksi semmoinen, millä heitä niin kuin eläkeläiset maksaa suurempaa veroprosenttia. Ne on tosi kitkeriä tuolla, kun poliitikot kiertää maita ja mantua, niin joka torilla tulee joku valittaa raippaverosta. Okei, mutta se on poliitikkojen päätös. Mm. Ne tekee sitten tulonsiirtoa sillä tavalla. Mutta tämä eläkejärjestelmä ei tee. Mutta sitten tuohon, mitä sanoit, että okei, että onko nämä nyt sitten päässyt hirveän paljon helpommalla nämä niin kuin meidän isät ja äidit, siis siitähän me nyt puhutaan. No mutta jos pelataan vaikka siihen sitten, että nyt joku nuori, joka aloittaa työuransa, niin minne on varallisuus kasautunut? No nämä isot ikäluokat, ne omistaa niin kuin kämpät ja niillä on niin kuin, kunnolla kertyneet eläkkeet siellä, pääsee alhaisilla ikävuosilla eläkkeelle. Ja tavallaan sellainen nuori, joka esimerkiksi vaikka pääkaupunkiseudulla asuisi, niin siinä voi olla harmitus aika lähellä, kun rupeat miettimään silleen, että mitä sä pienestä palkasta säästät kämppää, vuokraa, lähdet näitä niin asioita siis tekemään. Ja sitä paitsi sitten on vielä tämä eläkemaksu, niin tässä on joku mediaani, niin suomalainen tuon työssä käyvä, niin se maksaa enemmän eläkemaksua kuin esimerkiksi veroja. Se on totta. Niin, siis tästä päästään niin kuin oikeastaan sellaiseen niin kuin vielä laajempaan kysymykseen, että niin kuin, nytten kun uudet nuoremmat ikäpolvet tulee, niin nehän on kasvavassa määrin niin kuin maailmankansalaisia. Ja siis sehän on, niin kuin me kaikki ymmärretään, niin me saadaan niin kuin hyvä koulutus täältä ja sillä pärjää maailmalla ja me puhutaan kieliä ja niin poispäin. Ja nyt sitten jos mietitään sitä, että kun nyt kuitenkin, jos oikeasti puhutaan, niin 24. sun palkkakustannukset menee niin kuin johonkin yksittäiseen asiaan, eläkkeisiin. Ja se on niin kuin suurinta osin, me ymmärretään mistä se johtuu. Se johtuu siis siitä, että on vähemmän maksaja kuin edunsaajia. Kaikki me ymmärretään näitä asioita, mutta
nyt jos mä olisin nuori ja mä puhuisin kieliä ja mä saisin hyvän koulutuksen ja näin poispäin, niin eihän mä välttämättä niin kuin näe, että mun on pakko olla Suomessa töissä. Mm. Ja sitten tulee tätä, niin kuin, että niin kuin, miten sä nyt tällaisena niin kuin eläkeihmisenä näet, että onko tämä niin kuin kestävällä pohjalla? Siis sikäli, että jos me oletetaan, jos me suljetaan rajat ja kukaan ei lähde mihinkään, niin sittenhän tämä näyttää hyvällä. Kun... Mikä on sun myyntipuha nyt suomalaisen nuoren, että miksi pitää jäädä Suomeen? Ei, musta tarvii jäädä Suomeen. Musta tämähän on upeata seusta, että on niin kuin esimerkiksi vapaa liikkuvuus. Aika monen lähtee niin kuin ulkopuolelle. Mm. Sehän on upea asia. Mm. Että mä näen jollain tavalla tätä niin kuin maasta lähtöä. No joku herra Holmström, kuka liää. Pelotti, että kaikki suomalaiset... Nobel-voittaja. Joo, niin se oli se. Niin, hänhän sanoi, että kaikki lähtee. A, ei lähe. Ja B, pitääkin lähteä. Sillä tavalla sitä, että iso osahan palaa, että siellä pitääkin käydä. Tämä on ihan hirveet, jos me ei oltaisi täällä kuplassa. Siitä tulee sitten lisää sitä tietotaitoa, osaamista. Mutta sitten täytyy muistaa, että eihän pääse karkuun niitä eläkemaksuja, sit vaikka hän muuttaisi pysyvästi jonnekin muuhunkin maahan. Sielläkin niitä pitää maksaa, tavalla tai toisella. Mm. Et ideahan on nimenomaan se, että jollain tavalla pitää säästää tulevaisuuteen. Ja se on hienoa, että on paljon ihmisiä, jotka pystyy suunnittelemaan, tekee, saa koulutuksen, menestyy urallaan, hakee työpaikkoja, voi olla missä päin maailmaa tahansa. Ja hänellä koko ajan raksutta saivoissa. Se on musta tärkeää, että teki mitä tahansa, niin jollain tavalla miettii sitä, että vitsi, vaikka nyt ei tunnu siltä vaikka 25-30. Nyt ei tunnu ehkä silleen, että kauheasti vitsi eläkettä miettii, mutta pitäisi oikeastaan miettiä. Mm. Jollain tavalla hoida miten tahansa se, vaikka ulkomailla, mutta hoida se. Mm. Koska sitten on tosi ikävä palata takaisin. Tiedän, varmaan me kaikki tiedetään jostain perhepiireistä tai sellaisia, jotka on 20-30 vuotta veke. Sitten ne huomaa, että ei vitsi, heillä ei oikein mitään jäänyt säästöä. Jos se 20-30 vuotta oot niin kun ilman työuraa, ilman niin kuin, tavallaan säästöä. Sähän et pysty keräämään enää takaisin. Niin, mutta kato, ei se tarkoita sitä, että nuori tyhmänä lähtee ulkomaille ja työskentelee vaan ja tuhlaa kaikki. Sä voit oikeasti itse säästää joo, siellä joo, sitten. Joo, se on totta. Ja se on hienoa. Nämähän on täynnä sankaritarinoita, miten tämän yrkkisään, että pistä kaikista tuloista puolet säästöä. Se on hyvä. Mä en pystyisi tekemään sitä. Ei, mutta sitä kautta päästäänkin sitten taas siihen, että mikä on niin kuin meidän, niin kuin, sanotaan näin, vaihtoehtoiskustannuksessa puhutaan näin. Ja nyt sitten se kysymys kuuluu, että okei, että jos mä oon niin kuin tällainen maailmankansalainen, mä niin kuin laitan nyt tällaisen niin kuin väkisinkin tällaisen nuoren jannon pipon päähän, niin mietin, että okei, että niin kuin mä voin saada duunia jostain muualta ja sitten eläke pitää hoitaa jollain tavalla. Suomessa on niin kuin asiat kuitenkin niin kuin kansainvälisessä mittakaavassa niin kuin kohtalaisen hyvin. Mutta sitten toisaalta niin kuin tämä on aika kallista, että se on niin kuin se neljännes mun palkkakulusta menee tähän. No mitä jos mä menen niin kuin jonnekin muualle ja laitan itse siitä sen vastaavan summan kustannustehokkaisiin osakeindeksirahastoihin ja annan olla sen 40-50 vuotta, sehän on aika valtavan iso juttu, ja mä siis itse pystyn rahastoimaan sen suoraan sen sijaan, että mä, siis tämä on ehkä mun tällainen suuri kriittinen kanta tähän niin kuin nykyjärjestelmään, että miksi ei ole sellainen keissi päällä, että miksi me ollaan niin kuin rahastoitu enempää, koska silloinhan me saataisiin niin kuin ikään kuin vetoapua tähän keissiin. On, miksi me ei olla enempää rahastoitu, sehän johtuu, siis nythän on niin, että jokainen, jolla säästöjä on tai rahaa on, nehän voi sijoittaa sitä miten haluaa. Ja monethan käyttää sitä niin kuin lisäeläketurvaa, että ne ostaa erilaisia niin kuin tuotteita ja sijoittaa tämän lakisääteisen, siis nyt puhutaan palkkatuloista. Joo. Osinkotulot ja pääomatulot on erikseen, niistähän ei kerätä. Mutta palkkatulosta. Että jokainenhan, tässä on valtavasti ihmisiä, jotka erilaisiin tuotteisiin käyttää rahaa. Ja se on hyvä. Niissä on vaan se pieni juttu, että niissähän on aina myös riski. Ihan mihin tahansa sijoitat, se on aina riski. Tässähän ei ole riski. Koska tämä on, niin kuin, tämä on taattu tulo, joka tulee sulle 40 tai sen työuran päätetty. No eihän se ole ihan saletti, että mitä sieltä tulee. No ei, se on ihan totta. Esimerkiksi nyt, tai sanotaan, koska tulee. Niin, no okei, sekin vielä. Että näitä päätöksiä voidaan tehdä tässä matkan varrella. Me ollaan just pääsemässä sinne eläkkeelle ja tulee joku päätös, joka leikkaa meidän eläkettä vaikka. Ei se ole kirkossa kuulutettu, eikö niin? Ei, sitä voidaan tulevia. Niin, eli niin kauan kuin sä et ole päässyt eläkkeelle, niin sulle voi tapahtua ihan mitä vaan se sun
sun riskittömän eläkepotin kanssa, mitä just mainostit. Nyt esimerkiksi sitä, että mitä uutisissa on ollut, että nämä syntyneet ikäluokat nyt viime vuonna ja tänä vuonna jää ennätys pieniksi. Niin onko nämä otettu näissä laskelmissa mukaan? Mm. On, näähän on tehty 2080-2100 saakka. Ja tää on niinku, siis tässä on kaksi kriittistä tekijää, niinku riskitekijää. Ensinnäkin se, että se sun pääomassahan on turvattu. Että se sun pääoma on turvattu. Että no sijoituksia, no sijoituksia. Mutta se on vakuutus. Eli sähän et voi tietää myöskään sitä, milloin sä kuolet, toivon mukaan. Mm. Ja sit, siis ihmiset kysyvät, että jos mä kuolin 66-vuotiaana ja mun eläke, joka on 65, niin mä saan vaan vuoden. Niin, no tää on vakuutus. Että tämähän on se isoin, sä et varmasti saa yhtään sitä takas, mitä sä oot sinne laittanut. Mutta sitten jos sä elät 95-vuotiaaksi, mikä on hyvin todennäköistä, sä saat moninkertaisesti takaisin sen, ikään kuin sen pääoma. Jolloin sitä ei voi oikeastaan mittaa niin semmoinen suorana rahastosijoituksena. Tämähän ei ole sitä, vaan tämä vakuutus. Mä näin jossain semmoisen uutisen tähän liittyen, että vaikka ikäluokasta, nämä, jotka on ollut parempi osa siihen, ja isommat tulot ja kaikki tämmöiset, parempi sosioekonominen asema, ne yleensä myös elääkin pidempään sitten. Se on totta. Ja ne nauttii näitä etuuksia myös pidempään. Joo. Mä en tiedä, onko tämä otettu niissä laskelmissa huomioon sitten, että vaikka sä et ole kontribuoinut sinne, niin just ne, ketkä oikeasti sitä eniten rasittaa sitä järjestelmää, elää pisimpään myös sitten siellä. Joo. Ja nauttii niitä etuuksia sitten. Että tuleeko tämä yllätyksenä jossain vaiheessa? Ei tule. Ja nythän se muutos tehtiin silleen, että meistä oli varsinkin tämmöiset akateemiset, oli kovin kitkeri, että siellä oli niin sanottu superkarttuma. Sehän kuulostaa. Jos sanassa on nimen super, niin se on jotain tosi makeata. Ja siellä oli semmoinen superkarttuma. Me ollaan käytetty tätä supersanaa usein täällä uudessa. Vitsi, joo. No nyt saitte taas sen lähetyksen supersana. Superkarttumahan tarkoitti sitä, että jos sulla on korkea koulutus, niin sä menet vähän myöhemmin työelämään kuin duunari. Ja sä jäät, eli sä kun sä menet duuniin, niin sä lähdet niin kuin kulumaan vähän hitaammin, silleen ajattelee. Ja he myöskin eli pitempään. Myöskin duunit oli erilaisia. Se ei ollut ehkä niin semmoista niin kuin asbestipurkutyö tai jotain vastaavaa. Hyvä. Ja sulla oli niin kuin vähän niin kuin työkykyä jäljellä. Monesti on niin kuin haluikin. Jolloin kun sä 63 jälkeen olit duunissa, niin sit rupesi kuule ropisee isot rahat. 4,5% niin kuin karttumaan joka vuosi. Ja sehän se oli niin kuin se oli hyvä ihmisille, näille hyvä osa, tai jotka jakso duunis, niin oli iso palkka, kun se oli vielä prosentuaalinen, mutta se oli myöskin erittäin kallis tälle systeemille. Ja sehän purettiin nyt 2017 just sen takia, että se kohdistui vähän niin kuin katsottiin, että okei, ne on just näitä, joilla ilmeisesti saa jo ihan hyvin, jolloin se leikattiin niin, että kaikilla on nyt niin kuin sama 1,5% karttuma, paitsi meidän ikäluokalla, vaikka sä oot nuori ja sulla on pipa päässä, meillähän se alkoi kertyä vasta 23-vuotiaasta, kun nykyään se rupeaa 17 ikävuodesta. Että kyllä ne on niinku huomioitu nämä tekijät, että sitä on koko ajan sitä niinku muutetaan. Yleensä tulee näissä uudistusten yhteydessä niin, että tämä valtava niinku hämähäkin seitti, minkä tämä on tosi vaikea järjestelmä. Et mä oon monettako vuotta nyt oppimassa tätä, enkä vieläkään osaa kaikkea. Että se on niinku balanssissa, mutta balanssissahan pitää olla se maksujen ja sen saamisen suhde. Mutta se on totta, että eläkeleikkauksia, tätä sanotaan semmoisena, niin kun täällä on perustuslain suoja, mutta se on myöskin se, että on tietyllä tavalla, vaikka tämä ei ole eläkelupaus, niin tämä on lupaus, että kun sä pääset eläkkeelle, niin sitä ei niin kuin enää leikata, koska se on tavallaan sun omaisuutta. Ja sitä voisi miettiä näin päin, että jos sä nyt saat sen eläkkeen, nyt sä yhtäkkiä muutut 66 jotain vuotiaaksi, rupeat saamaan sitä ja 2 vuotta menee, niin poliitikot innostuu, että kuules, nyt Martti, sun on niin hyvä eläke, että kyllä me nyt vähän otetaan siitä pois. Mä luulen, että sua kituttaisi paljon enemmän kuin se, että sitä ei leikattaisi sitä sun saamaa eläkettä, koska sä ajattelisit näin, että sä oot sen koko ikässä säästänyt. Että tähän liittyy tämmöinen niin kuin periaate. Hyvä. Sitähän siinä on vielä semmoinen, että ne laskelmathan tehdään niin, että meillä säilyy eläke. Palkkataso on noussut huomattavasti, jolloin tämä euromääräinen osuus myöskin eläkkeissä tulee olemaan parempi kuin mitä se on esimerkiksi monilla lyhyemmän työuran tehneillä suurilla ikäluokalla. Että nämä itse asiassa koko ajan paranee. Tehtiin vielä semmoinen muutos, niin näitä hän ei huomaa. Mutta esimerkiksi meillä oli semmoinen systeemi tähän vuoden saakka, että jokainen työeläkemaksu, minkä sä maksoit, niin sitten kun tuli se laskuhetki, niin se ikään kuin siitä kermakakusta pyyhittiin pois se kerma siitä. Tätä ei otettakaan sun palkkasummaas mukaan. Se oli niin sanottu palkansaajavähennysmaksu. Se poistettiin, jolloin tarkoittaa sitä, että se palkkasumma, mistä sulle eläke lasketaan, niin se muuttukin isommaksi.
Ja tämä tarkoittaa sitä, että oikeastaan nyt tulevien sukupolvien eläkkeet korottu, koska heille lasketaan kaikki palkat niin kuin mukaan. Joo, okei. Mutta tota... Vakuutuit sä? en ihan vielä. No ei mutta, mitään. Hei, tota, mä kysyin semmoista asiaa, että mä löysin toisen tämmöisen artikkelin siitä, missä oli tota, kuva siitä, miten tästä julkisista menoista tämä eläkepotti, eli mitä menee julkisista menoista eläkkeisiin. Eli tota, siinä on varmaan kunnat ja valtio mukana. Niin tämä on myös paisunut kuin pullataikina sit tässä vuosien varrella. Niin tavallaan sitten, että julkiset menot, niin heidän tulot on taas veroja. Eli onko näin myös, että näissä veroista, mitä kerätään näitä eläkemaksuja lisäksi, yhä suurempi osa kohdistuu eläkkeisiin? Että siis tavallaan on kaksi reittiä, mitä kautta sitten... Joo, nyt puhutaan ilmeisesti julkinen meno on niin kuin valtion ja kunnan kyllä meno. Joo, koska tämä yksityinen sektori, niin sehän ei näy tuolla, koska ne eläkerahat ei mene sinne. Että se on niin kuin erillään. Mutta sitten julkisista menoista, joo, siellä on, mitähän siellä olisi kunnillakin, noin 400 000 ihmistä töissä. Mm. Niin sehän on ihan vastaavallainen työnantaja kuin kaikki muu. Eli se kerää ihan normaalisti työeläkemaksut. Ja tota, siellä on vähän siellä on korkeammat prossat kuin täällä yksityisen sektorilla. Ja eli kyllä, ne maksaa vielä enemmän ne kuin se 25% palkasta. Minkä takia? Kyllä, siellä oli paremmat kertymät ja paremmat karttumat kuin tota, yksityisen sektorilla. Eli nythän ne on samanlaisia, ne on yhdistetty. Se on myös tätä, että näitä niinku puserretaan, niinku, että maksuja saataisiin pidettyä aisoissa, niin esimerkiksi kuntasektorilla ja valtiosektorilla on koko ajan niin sanotusti heikennetty eläke-etuuksia tulevia aikoja varten. Et ennenhän oli tämä valtion leipä on pitkä ja kapea, mutta sieltä saa myöskin hyvän eläkkeen. Sehän on, nykyään se kertyy ihan samalla tavalla. Mm. Et siellä oli niinku, no, niitä käsiteltiin ideologisesti vähän eri lailla, nyt ei. Mutta koska ne ihmiset on elossa ja niille maksetaan eläkettä, niin se eläkemenohan ne on niinku edelleen suuri. Mutta myöskin siellä on rahastoitu. Eli myöskin siellä ruvetaan ikään kuin se sijoitus tuottaa erittäin hyvin joku Keva, joka hoitaa siis valtion julkisen sektorin eläkkeet. Se rahastoi, se tota, silloin sijoitusomaisuutta 50 miljardia saa hyvin sijoitustuottoja. Eli kyllä siellä yritetään kattaa ihan samalla tavalla, mutta totta on, että se alkulähdehän on silloin niinku ylipäätään kaikki muukin julkinen meno, eli se verotuksen. Tästä kun sä sanot, että ne kun osa rahoista, eli jos se tota, tulopuoli on 26 miljardia noin joka vuosi niin kuin eläkerahoja, ja sitten niistä maksetaan se 24 miljardia suoraan eläkkeisiin olemassa, ja sitten 2 miljardia menee niin kuin rahastointiin, eli sijoituksiin. Niin tota, jos mä mietin, niin kuin, tällä, niin kuin mun taustalla katsottuna, niin tässä on tällainen niin kuin tavallaan sisäänrakennettu epätehokkuus siinä, että tota, jos mä saisin valita, miten mun NS-rahastoidut rahat sijoitettaisiin, niin mähän haluaisin sinne, kun mulla on kuitenkin vielä 30 ja 40, melkein 40 vuotta varmaan aikaa juosta, niin tota, mähän haluaisin, että ne sijoitettaisiin niin kuin 100-prosenttisesti niin kuin osakkeisiin. Ihan niin kuin, niin kuin täydellä riskillä totta kai, koska se on niin pitkä aika. Niin, että... sä tarkoitat ikäluokkakohtaisesti, että sun ikäluokka, niin se menisi, no, kaikki menisi osakkeisiin. No juuri näin, että tavallaan nyt sitten kun katsoo, aina kun tulee niin kuin finanssikriisi, niin sitten siellä alkaa rajat paukkuna se eläkeyhtiöissä, ja ne joutuu niin kuin firesellaamaan asiat ja epälikvidiä sijoituskohteita, ja se vaan tuntuu sellaiselta niin kuin lihamyllyltä, ja tavallaan niin kuin sitten taas tulee niin kuin ainakin omaan tietoisuuteen nousee taas pinnalle se, että ja tässä on niinku mitään järkeä, että tuolla on niinku 3/4 nyt, mitä jos mä oon väärässä, mutta niinku 2/3 varoista on jossain korkosijoituksissa. Et mähän haluan niinku omalta osaltani niinku nappulan lauttaan pelkkää equityä ja näin. Ja tota, joo, se on tota, mä otan nyt vaikka esimerkki, että tämä on ihan, ja tämähän tulee monesti esille, että sit kun katsoo, että vielä semmoinen korjaus, siis kaikki eläkevarat menee 26 miljardia, mutta se suhdehan on oikeastaan niin paljon, mutta siinä on nämä takuueläkkeet mukana, että oikeasti meillä tulee rahaa sisään vähemmän kuin mitä me maksetaan. Tämä on ollut muutaman vuoden näin, mutta silti se kestää. Mm. Tota, jos puhutaan niin kuin tästä yksityisen, eli Keva ja sitten eläkeyhtiöt, että sitä vähän häiritsee enää, mutta ei mennä siihen. Mutta idea kuitenkin tuosta,
silloin 2008, kun romahti, silloinhan rysähti kunnolla. Jos kaikki olisi ollut osakkeissa, niin se olisi ollut isompi pudotus, mitä se oli. Mutta ei se, niin kuin mun kohdalla, mun eläkettä ajatellen, niin siellä ei mitään merkitystä. Ei, mutta se rahasto olisi valahtanut se, siihen tilaan, koska ne on niin kuin... Mä ymmärrän, että nämä on niin kuin kollektiivisesti siellä. Ne on ollut niin kuin kollektiivinen rahasto. Kyllä, kyllä. Eli vaikka sulla on siellä ihana... ei nyt taivasosuus, mutta kuitenkin mukava pesämuna odottamassa, niin se niin kauan, kun sä et sitä eläkettä saa, niin se on ikään kuin tämmöinen kollektiivinen rahasto. Nehän myöskin takaa toinen toisensa yksityisessä sektorissa. Se on, kun kansa meni konkurssiin. Nehän teki vähän semmosia, hän lähti seikkailemaan niillä kiinteistösijoituksilla ja se koko kansakonserni kaatui. Se eläkeyhtiöhän meni nurin silloin. Joo. Se meni konkurssiin. Eihän ne ihmiset menettänyt eläkkeitä, vaan... Mehän maksettiin ne, ikään kuin muut eläkeyhtiöt otti ne kannettavaksi, ja ne otti sen niin sanotun kannan, ja ne myöskin maksoi ne eläkkeet, ja aika monta vuottahan tässä maassa kerättiin niin sanottua korotettua eläkemaksua sen kansan takia. Ja näihin, tämä ajattelutapa tuottavasti ja turvaavasti, mitä nyt tietysti se on ihan kuulonen sama, vähän niin kuin joustoa ja turvaa samaan aikaan, mutta se tarkoittaa sitä, että hyvää halvalla. Hyvä. Joo. Et niitä niin kuin osakesijoituksia on lisätty koko ajan. Myöskin taas tämän vuoden alusta, että osakkeisiin saadaan sijoittaa. Niin se tarkoittaa, että näitä rajoja on niin kuin... Niin, niitä rajoja muutetaan koko ajan. Joo. Silloin kun tämä systeemi lähti, ne oikeastaan tuli vasta 90-luvulla, tuli tämä osakesijoittaminen ylipäätään mahdolliseksi. Niin. Ainoa, mistä saatiin rahaa, oli se, että kun jos sun yritys tai tämä Nordnet maksoi eläkemaksua, se saattoi lainaa ne takaisin sieltä eläkeyhtiöltä, halvemmalla kuin pankeilta. Sen nimi oli takaisinlaina. Se oli ainoa niin kuin, tavallaan sijoitusmuoto. Tai se tuli just tämmöisiä obligaatioita tai valtiosijoituksia. Mutta sitten avattiin osake, ja sen osakepään avaaminen tarkoitti nimenomaan sitä, että niitä maksuja pitää saada lisää. Siis pitää saada lisää sijoitustuloa. Ja sen takia sitä on asteittain koko ajan hilattu niin kuin ylöspäin. Mutta se, että missä sä vedät niin kuin sen rajan siihen, että koska se menee niin kuin, jos sulla on kaikki siellä osakkeissa ja sitten tapahtuu jotain, niin se riski siihen tai niiden turvaaminen maksaa niin paljon, että se ei oikeastaan kannata. Paitsi jos ne sijoitukset on ikään kuin, niin kuin korva merkitty mun sukupolvelle, jolloin sillä ei ole, niin kuin sillä ei ole merkitystä. Mutta kun ne ei ole, kun sä maksat sitä äitis ja isäs eläkettä. Niin, ja sit mä aina muistan näin, että meidän äidit ja isät maksoi sen sodan käyneen sukupolven eläkettä. Niillähän ei ollut mitään, siis rahastoja, kun ne aloitti nollasta. Yksi tällainen asiasta viidenteen, yksi täsmäkysymys. Miten paljon maksaa keskiverto suomalaisen eläke? Siis mä oon ymmärtänyt, että se keskiverto suomalaisen eläke, kun se jää eläkkeelle, on se noin 350 000. Se on sellainen potti, mikä on olemassa keskiverto suomalaiselle, kun se jää eläkkeelle. Mitä se on maksanut? Siis niin kuin NS puhtaasti tulopuolella. Mä luulen, että sehän pitäisi laskea niin kuin ikäluokka kerrallaan, koska niin. Ne muuttuu niin kuin ne laskusäännöt koko ajan. Et sehän on laskettu kyllä, nyt mulla ei ole mitään käppyröitä mukana, mutta nämä niin sanottu saamissuhde on laskettu. Joo. Ja salaisuushan ei ole se, että se 47-50 ikäpolvi, ne on niin sanottuja voittajia. Niin. Se taitaa olla suhteessa maksettuun määrään verrattuna noin 7-kertainen se tulo. Ei huono. Ei. Eli jos siellä pitäisi olla 350 tonnia, niin ne on maksanut siitä 50 tonnia siis sitten. Suurin piirtein näin. Ja sitten se on niinku tippunut tämä suhde ikäluokka. Mä oon syntynyt 68, eli mä alan olemaan siinä melkein niinku heikoimmassa, koska sitten se lähtee taas kasvuun nyt siis 70-luvun lopulla, 80-luvulla syntyneille ikään kuin se on taas niinku niin sanotusti parempaan päin menossa näillä eläkemuutoksilla. No mitä se meidän kohdalla tarkoittaa, että jos meitä odottaa siis reaalieurot, se 3,5-kertainen. Just näin, eli se on siinä mielessä, niin jos miettii, että me ollaan se 60 vuotta eletty, niin se ei ole hirveän hyvä tuottosuhde, ja näin ollen päästään siis tähän niin kuin kriittiseen ääneen, että mitä ihmettä, että jos mä heti kun mä synnyn, niin jos valtio olisi sijoittanut mun puolesta 5 tonnia osakemarkkinoille, niin mä olisin keskimäärin päässyt kiinni siihen 5 tonnilla siihen
niin. siihen keskivertoeläkkeeseen. Mutta sitten mä kysyn sut samalla, että kun valtio taunut ne riskitkin. Se, niin. Mä en haluaisi maksaa niitä niin kuin ikään kuin valtiomenoina, sit kun, niin. jos ja kun tulisi sellainen. Eikö mä mielen sen ehkä enemmänkin niin päin, että okei, että tota, jos laittaa sen 10 000, niin se on varmasti. Siis, tässä niin kuin taustalla on se, että siis, jos vastasyntyneelle suomalaiselle sijoitetaan hänen puolestaan 5 000 maailman osakemarkkinoille ja ne on kustannustehokkaasti sijoitettu, että ne saa niin kuin keskimäärin sen 7-8% vuodessa, niin se tarkoittaa sitä, että keskimääräinen tällainen suomalainen, niin silloin keskimäärin 350 000 eläkettä, kun hän jää eläkkeelle. Ja siis se tarkoittaa siis yhtä lailla sitä, että koska se on keskimäärin näin, niin se tarkoittaa, että jo muutamat harvat, niin niillä on ehkä niinku päälle 1 000 000, ja sitten on sellaisia, joilla on huomattavasti vähemmän, eli vaan 100 000. Eli se hajonta siellä loppupäässä on aika iso. Ja tämä on se, mihin sä siis viittaat tällä riskillä. Ja silloin mä niinku tavallaan yhtä lailla olisin sitten, niinku, se mun pointti on se, että no okei, no mut laitetaan 10 000, niin se on ainakin heittämällä niinku sen 350 000 tavoitetilan niinku yli. Niin, mutta eihän kukaan halua sitä eläkettä 350 000 yhtenä pottina silloin, kun sä pääset eläkkeelle, että sä rupeat hitaasti syömään siinä sitten. Kyllä, mutta se on se summa, mikä tarvitaan ikään kuin tässä suomalaisessa eläkejärjestelmässä. Ja jos sen saisi niin kuin 10 000 hankittua sillä tavalla, että se tehdään se sijoitus heti alussa ja sitten loppua kohdin totta kai aletaan vähentää sitä osakepainoa ja tehdään tällainen niin kuin tavoiterahasto jokaiselle syntyneelle suomalaiselle, Niin silloin me päästäisiin niin kuin ns. Helpommalla. Me saataisiin niin kuin, meidän eläkejärjestelmä saisi niin kuin vetoapua. Et niin kuin ylipäätänsä niin mun tällainen kestoaihe, mistä mä oon hirveän kriittinen, on se, että poliitikot ja eläkejärjestelmät ja kaikki muut on vähän niin kuin kädestä suuhun, kun se taas niin kuin yhtä hyvin voisi olla niin, että tehtäisiin niin kuin proaktiivisesti asioita siten, että aika saa hoitaa korkoa korolle-efektillä meille kaikille vähän vetoapua niin kuin tähän meidän omien talouksiemme hoitoon. Niin, jos se niin kuin menisi, no siis meidän sukupolven iso kysymys on tietenkin se, että kun me ei vaan makseta sitä omaa, tämähän olisi ihan eri juttu, niin. Jos me tehtäisiin näin. Eihän tämä ole, että tämmöinen eläketili, siis henkilökohtainen eläketili, ajatteluhan on. Niin, että et sitä aina välillä heitetään. Täälläkin käyneen Elina Lepomäen. Esimerkiksi, joo. Ajatus. Mutta siinä on semmoinen ongelma, että kun valtaosa siitä tämän hetken rahastosta menee sinne meidän vanhempien eläkkeiden maksuun. Ja sitten meidän pitäisi olla aika paljon sitä pääomaa, että mistä me ei kerätään niin kuin se meidän oma niin kuin, tavallaan se potti. Kun me ollaan maksettu, jos mä oon ollut 25 vuotta töissä, niin mä oon itse asiassa 25 vuotta maksanut sitä. Mä en saa enää kerättyä sitä. Ei. No sitten semmoinen, mistä me pidetään, että meistä on hyvä, että valtio maksaa sitä, koska valtio on valtio ja eläkejärjestelmä on eläkejärjestelmä. Ja tämä on niinku erotettu toisistaan. Että tässä on niinku semmoinen käytännön, että mistä niinku revit tavallaan ne eläkesäästöt. Että ainoa, mitä mä oon niinku tavallaan sitten mun omille lapsille, että työ, menkää töihin, opiskelkaa, tehkää töitä, koska he maksaa itse asiassa niinku meidän eläkkeet. Ja siinähän tämä on tällä hetkellä käytää kovin tämä niinku sukupolvien välinen niinku kina siitä, että riittääkö ja jos meillä ei ole töitä ja robotisaatio vie kaikki meidän työpaikat ja hirveästi pelottaa. Mutta jollain tavalla se proaktiivisuushan on toteutettu sillä tavalla, että tämän vuoden lopussa siellä köllyttelee eläkevaroissa Suomen suuri omaisuus, eli se on 200 miljardia euroa. Sehän on sitä proaktiivisuutta. Vaikkei sehän kohdistuu suhunkin, vaikka sulle on sitä korvamerkittu omaan tiliisiin. Mutta miksi hyvä on, näin siis meillä, mutta jos katsotaan niinku sitten taas Ruotsissa, missä on avattu sitä, niinku, ei olla menty niinku all in, mutta siellä kuitenkin on mahdollista itse vaikuttaa siihen omaan eläkkeeseen, eli se on niinku täysin korvamerkitty, jolloin sä voit itse sijoittaa osan siitä sulle kertyneestä niinku rahastoitavasta varasta, niin sä voit valita, että okei, mä otan nyt niin paljon riskiä kuin napas sieltä, että mä varmasti pääsen nyt sitten
niin kuin tavoitetilaan. Mutta siinähän kävi niin siellä Ruotsissa. Siinä on kaksi, siis Ruotsin järjestelmä on aika erilainen niin kuin Suomessa. Se täytyy niin kuin muistaa, että niitä on vaikea verrata. Okay. Siinähän se Holmströmkin meni pieleen, että se lähti vertaan Ruotsiin ja eläkemenoi, mutta se ei ottanut kaikki eläkemenoi. Että sehän rakentuu niin kuin kolmesta palikasta se Ruotsin eläkejärjestelmä, kun meillä se on niin kuin yksi. Et siellä on ikään kuin tämmöinen lakisääteinen osuus, sitten siellä on ammatillinen osuus ja sitten siellä on tämä oma osuus. Joo. Se on aika pieni se oma osuus. Niin, 2%. Joo. Et se alkoi silleen, että vihdoinkin minä saan näyttää kynteni. Jengi lähti sijoittelemaan. Se ei ollutkaan niin helppoa. Valtaosahan ei enää sijoita itse niistä, vaan palasi siihen takaisin, että antaa jonkun muun hoitaa se. Ja sitten se, mikä siellä on mitä meillä ei ole, että siellähän on se niin kun eläkkeensaajan eläkeleikkuri, koska se osa, mitä sä itse saat sijoittaa, kun se menee niin kun huonosti, sijoitustuotot menee huonosti, sä saat kirjeen kotiin, että hei, Martti, nyt on sun eläkettä leikattu 4%. Meillähän sitä ei tapahdu, vaikka olisi huonoakin vuosia välissä. Sitten täytyy hyväksyä se, että sitä riskiä otetaan siitä vastaan sillä osuudella. Ja meillähän ei ole tähän menty. Sitten on toinen hyvä esimerkki, Pension Freedom, Englanti. Se on aina tämmöinen ihana maa. Nehän saa ottaa aika iso osa eläkkeestään niin kuin kertakönttinä, kun ne tulee niin kuin tietty ikä. Oliko se nyt 55? Kaikki, mitä ne on säästänyt, tämän korvamerkitty osuuden. Miten kävi? Valtaosa ihmisistä laittaa sen pankkitililleen makaa. Näillä koroilla. Kyllä. Ei ole hyvä. No hei, nyt mennään aika juokseni eteenpäin tässä. Niin kerro meille, miten nämä työeläkeyhtiöt, mikä niitä säätelee tässä sijoituksissa ja mihin ne sijoittaa ja millaista tuottoa ne saa sijoituksilleen sieltä sitten? Joo, se on säännelty, hyvinkin säännelty ja se on säännelty sen takia, että sitähän on käyty, niin kuin sanoin, että esimerkiksi tämä osakesijoittamisen niin kuin volyymi on kasvanut vuosien mittaan, koska sieltä on nähty, että sieltä saa enemmän niin kuin euroja takaisin kuin sitten muista tuotteista. Ja työmarkkinaosapuolet, jotka siis niin kuin neuvottelee näistä koko eläkejärjestelmistä, hän neuvottelee myöskin näistä niin kuin sijoittamisen niin kuin säännöistä. Mutta se ikään kuin tulee sitten suoraan lainsäädäntöä. Se on niin kuin ensimmäinen. Onko siellä eri sijoitusinstrumenteille luokat, paljonko niitä voi sijoittaa? On. Meidähän ei koske tämä niin kuin solvenssisäännöstö, paitsi tämmöisiä lisäeläkevakuuttajia, joita on aika vähän Suomessa. Että me ei olla niinku siinä niinku finanssiporukas mukana. Mutta meillä on vakavaraisuuslainsäädäntö, joka nimenomaan luokittelee niiden eri riskien mukaan ne kohteet ja niiden keskinäiset painot. Mutta se antaa kuitenkin aika paljon vapauksia, että näille esimerkiksi eläkeyhtiöille, siis Kevaa se ei koske, mutta siellähän on niinku valtiorahoitus takana. Mutta työeläkeyhtiöitä ja säätiöitä kassoja koskee vakavaraisuuslainsäädäntö, mutta kyllä niillä on hyvinkin erilaisia niinku sijoitusstrategioita kuitenkin toteutettavana siellä. Ja semmoinen nyrkkisääntöhän on, että on ollut, sehän vaihtelee kyllä hirveästi esimerkiksi eläkeyhtiöitä, että noin kolmasosa Suomeen, noin kolmasosa Eurooppaa, noin kolmasosa globaalisti. Mutta kyllä tämä globaali niin kun on kasvanut koko ajan ja Suomi on itse asiassa vähän niin kuin Suomi-paino tippunut. Osittain johtuen siitä, että kun siellä on kuitenkin tietty tuottovaade, mitä pitää hakea. No mikä se on se tuottovaade? 3,5. No onko siihen saavutettu viimeisen 10 vuoden? On. 2008 veti aika kurille, mutta että kun sijoittaminen on sitä pitkän aikajänteen toimintaa, niin kyllä se on saavutettu. Mutta Martti, sä tykkäät enemmän siitä lähellä 7 olevasta tuotosta, ja tuo 3,5, niin se kuulostaa aika. Se on tuottovaade, siis nehän on mennyt yli. No paljon sieltä on tullut sitten? No siis sehän on sikäli hassua, että jos sulla on mennyt eläkeyhtiönä hyvin sun sijoitukset, niin silloinhan sä saat ottaa, sit sua palkita. Niin, silloin sä saat ottaa lisää riskiä, sitten jos on mennyt huonosti, niin sä et saa ottaa riskiä. Se periaatteessa niin, periaatteessa se pitäisi olla toisinpäin. Mut mä ymmärrän siis sen tässä on niinku viisi pointti siinä, että siis se meidän niinku käytännössä, niin se meidän eläke, mitä meille tulee, niin se on niinku riskisuojattu. Eli se ei ole ihan niinku sellainen pajatso, että sitten jos sä vuotta ennen kuin sä jäät eläkkeelle ja sulla on kaikki osakkeissa ja sitten tulee pörssiromahdus, niin sitten sä oot siinä ihmettelemässä, että miten tässä nyt näin kävi, vaan sulle oikeasti niinku tulee se tietty hehtaari lukemaltaan ainakin tietty eläke. Se on niin kuin periaatteessa ihan ok, mutta mä ehkä jossain määrin
ainakin henkilökohtaisesti niin tykkäisin siitä ajatuksesta, että olisi niin kuin tällainen vaihtoehtoinen sijoitus tai siis eläkesäästömuoto, joka pitäisi nämä eläkeyhtiöt vähän niin kuin varpaillaan. Nythän niin kuin viime aikoina niin nämä eläkeyhtiöt on mennyt yhteen. Kaikki nämä pienet kassat ja muut, ne on niin kuin kaikki varmat ja ilmariset ja muuta imassoja. Ja nyt viimeksi niin Ilmarinen ja Etera ja näin. Tähän on syntymässä tällainen oligopoli ja siellä puhuttiin tässä Eteran ja Ilmarin fuusiosta, että nyt säästetään 20 miljoonaa jossain hallinnointikuluissa ja 20 miljoonaa sijoittamiseen liittyvissä kuluissa. Ja kun tämän, jonkun verran niin kuin taustaa tästä sijoitusmaailmasta, niin ihmetyttää, että miten ihmeessä sä voit niin kuin yhtiönä saada poltettua 20 miljoonaa sijoittamiseen, koska sijoittaminen on skaalabisnestä. Siinä oli henkilöstö, että se oli koko, niin. Koko säästökulu, se ei koskenut vaan, niin kuin, mutta siellähän käytetään paljon niin kuin riskisiä. Joka tapauksessa, niin se mun, mihin mä oon tulossa, niin on se, että musta olisi, tässä olisi nyt tällainen aloite. Musta olisi kiva tietää, että minkälaista vuosittaista kulua mä maksan mun eläkerahoilleni. Eli mä voisin verrata, että niin kun jos mä laitan S&P 500 siis Spideriin, mä maksan 6 pipsiä vuodessa. Ja jos tässä suomalaisessa eläkejärjestelmässä se mun eläkepotti, niin siitä sen hallinnoimisesta mä maksan. Mitä mä nyt sitten maksankaan? Me maksetaan 500 000 000. Suomalaiset. Joo, eli se on noin vuotuinen kulu on 500 000 000. Ja paljon sitä massaa oli? 200 miljardia. 200 miljardia. Eli 25 bipsiä sitten. Se valtaosahan siitä on IT-kuluja. IT-kuluja? Niin. Joo, eli sehän on niinku suurin yksittäinen menoerä. Okei, niin, mutta siis, se on varmaan näiden eläkkeiden hallinnoimiseen. Se on se hallinnoimiseen. Kaikki rekisteröinti täytyy olla vuosikymmenten päähän niin kuin turvattu ja tehty, joo. Että se johtuu. Mutta ne lasketaan, mutta kaikki sijoitus... Niin kuin kulurakenne pyörii tuommoisella. No sieltähän sitten yritetään 20 miljoonaa, vaikka se tuntuu niin pienet, niin tuohon mittasuhteen. Sehän se on aika iso, mutta että siihen Ilmarinen Etera, niin sehän on niin kuin laskettu kokonaisuudessaan. Niin. Siinä on myöskin henkilöstökulut mukana. Joo. No minkä takia? Hei, kuuntele. 25 bipsiä, sekä se on. 25 basis pointsia. Se on se, mitä me maksetaan niin kuin meidän eläkerahojen hallinnoimisesta vuodessa. Niin. Että se saisi tehtyä ETF-illä se paljon ei, halvemmin. Saisi, mutta mun mielestä niinku, reellisyyden nimissä mun täytyy sanoa, että se on niinku, yllättävän alhainen. Se on laskettu moneen kertaan. Mä en osaa, että eri aikana lasketa, mitä jos nämä olisi kaikki siirrettäisiin vaikka tämmöiseen normaaliin niinku, rahastosijoittamiseen. Niin sehän on halpaa. Täytyy muistaa, niin. Että se 3,5%, niin se on bondisijoitus. Siihen nähden se on se, niinku, mistä hakee ne vertailukohdat. Niin. Tätä on hirveän vaikea ylipäätään. Muutenkin, että se otetaan tämä niinku rahasto. Ei se vaikeaa ole, mutta se pitäisi niin, tehdä. Silti, että se olisi mun mielestä ihan aiheellinen asia ihan sen takia, että et olisi niinku tällaista läpinäkyvyyttä. Mm. Nyt se on niinku ainakin, mitä mä oon niinku tällaisia haastatteluja lukenut, ja jos mä menen peilaan itseäni, niin mulla se on niinku, tämä meidän eläkejärjestelmä on kuitenkin jossain määrin tällainen iso black box, josta tulee jotain, jos on tullakseen. Mä en oikein näe ja ymmärrä, että mä näen, että nämä duunit, mitä mulla on, mä oon tehnyt, niin siellä mä oon saanut tällaista palkkaa ja sitten se vastaa tällaista nykyeläkettä. Ja se on niinku hieno. Joo. Se on oikeasti niinku loistavaa, että sen niin konkreettisella tavalla pystyy näkemään. Mutta varsinkin nyt, kun nämä eläkeyhtiöt oligopolisoituu, niin tämä kilpailu ja näiden kulujen seuranta olisi niin kuin ainakin tällaiselle. Miksei lyödä näitä loppuikin eläkeyhtiöitä hynttyyn? Se on 100 000 000 saman tien pois kuluun vuodessa. Tämä on aina nousee esille. Et monihan sanoo, että miksei niitä laiteta kaikki. No tyrmäppä se nyt tässä sitten. Ja niin. Kyllä se, vaikka se kilpailu on, vaikka mä niin kuin... Tämä on lähtenyt niin kuin liikkeeseen. Tietysti tälläkin on se historiassa, että miksi se on ylipäätään näin mennyt. Nehän rakennettiin vakuutuslaitosten yhteyteen, siis vakuutusyhtiöiden yhteyteen. Sieltä ne lähti niin kuin erkaneen ja nykyään ne ei saa enää olla samaan konserniin. Kaikki tilinpidot on erotettu ja sitä käynti itse asiassa niin hirveän pitkä aikaa 90-luvulla. Niin, eli eläkerahat ja muut vakuutukset on täysin erillään. Joo, ne on täysin erillään, mutta eihän ne alun perin ollut. Että nehän oli niin kuin näissä... Kun ajateltiin, että no ketä pystyy hoitaa, niin no ne pystyy hoitaa. Ja siitähän se niin kuin lähti liikkeelle. Ja
No sitten oli säätiöt, kassoja oli ollut, että taitaa olla joku apteekki eläkekassa, joka oli 1800-luvulta, taitaa olla Suomen rikkaankin tämmöinen eläkepoppoa. No sittenhän on käynyt niin, että aikaan myöten niiden lukumäärä on vähentynyt, mutta sitten kuitenkin katsotaan, että jos sulla vaihtoehto on se, että no nythän niitä on sitten varmaan Ilmarinen ja Elo ja Veritas niin kuin yhtiöitä, ja säätiöt ja kassathan ei oikeastaan kilpaile, niin niiden niin kuin idea on ihan toinen niin kuin nykymaailmassa. Ja sitten on niinku Keva. Niin sitten kysytään, että okei, että mites nämä, niinku, ne kuitenkin kilpailee keskenään. Ja kyllä me uskotaan vakaasti, että se kuitenkin tuo etuutta se, että niitä on edes 4, kun niitä olisi 1. Ja sitten siinä on semmoinen, että jos se kaikki valta, joka nyt on sanonut, että tämä niinku vähän niinku keskittyy, niin jos se olisi keskittynyt sitten siihen yhteen, niin kyllä se päätöksenteon ja tämmöisen niinku, sekä omaisuuskeskittymän että valtakeskittymän kannalta, niin olisi huonompi asia kuin se, että niitä on edes 4, jotka antaa vähän vaihtoehtoista. No, kuka pitää valtaa näissä työeläkeyhtiöissä tällä hetkellä? Työmarkkinajärjestöt. Mutta eihän ne ole ainoat, ketkä siellä hallituksessa on sitten? Ei, ne on sitten, se jakautuu niin, että ne on niin kuin, puhutaan työmarkkinajärjestöjen edustajista ja sitten asiakkaista. Niin, mutta sä tarkoitat yhtiöitä, mutta entäs tämä oikeasti eläkkeen saajat sit siellä? Nehän on ihan aliedustettu siellä. Et ne oikeasti, ketkä, mehän ollaan se maksajia, ketkä sitä eläkettä pääsee nauttimaan sitten. Ja meidän pitäisi olla niinku kaikkien kiinnostuneimpia sit siitä, miten ne hallinnoidaan ne varat siellä sitten. Mutta sähän oot edustettuna. Millä tavalla? Sun oman järjestön kautta, vaikka et sä oot minkään jäsenkään. No, mikä se semmoinen edustus sitten on niinku? Se on tätä edustuksessa demokratiaa. Sitähän sieltä, joo. Mutta näin on, että kun se könttinä menee palkansaajien rahoista ja se könttinä menee, eihän siellä kaikki työnantajatkaan ole edustettuna, niin ainoa mitä se iso keskustelu, että miksei eläkeläisillä ole omaa edustusta, sitä aina sanotaan, että no hei, te olette nyt jo saanut sen, ei tarvii. Mutta maksajilla on, ja sen nimi on palkansaajajärjestöt, jotka saa siis palkkaa, ja sitten toinen puolen työnantajaedustajat, jotka tulee sieltä työmarkkinatyönantajapuolelta, ja sitten on nämä asiakkaat, jotka on totta kai isoja tärkeitä hallinnon jäseniä. Ja sitten siellä on jotain niin sanottuja vapaasti valittavia, eli saatetaan olla, että haetaan jostain tutkimuslaitoksesta tai ekonomistipohjasta. No mitäs sitten vielä tästä, ne isot firmat, niin saako ne vielä alennuksia pikkufirmoihin nähden näistä maksuista? Joo, kyllä nämä niin sanottu hoitokustannusosa, eli ylijäämäähän ei tehdä, kun nämä ei ole osakeyhtiöitä, nämä on keskinäisiä yhtiöitä, niin kyllähän siellä se, että jos sä hoidat niin kuin yhtiönä, sijoitustoiminta onnistuu, tehokkuus niin kuin kasvaa, niin silloin jää sitä niin sanottu hoitokustannusosa, eli ylijäämää. Kelle se jaetaan sitten? Se jaetaan nyt, se on niin kuin muuttunut nyt, eli sitä pystyy yhtiöittäin jakaa vähän eri tavalla ja yksilöllisemmin ja kuin se, ennen. Mutta siis annetaanko jollekin isolle yritykselle alennus ja toinen ei sitä saa sitten? Ei, kyllähän siellä on niinku osakkaiden yhdenvertaisuus toteutuu, että ne pitää niinku ikään kuin samoilla pelisäännöillä jakaa. No miksei sitä lisätä eläkkeeseen? Minkä takia se pitää niinku jakaa pois jonnekin? Koska no sehän on niinku maksajilta. No sitten on, mutta kyllä työnantajat saa niinku näkee, hehän maksaa niinku valtaosan, että se on ajateltu niin, vähän niin kuin näillä takaisin lainoilla maksettiin halvemmilla koroilla, mitä pankista olisi saanut, niin kyllä ajateltiin näin, että se sitten ottaa tietysti työnantajia tähän järjestelmään, että siellä pystytään niin kuin pikkasen skarppaa sitten kanssa sitä eläkeyhtiöä sillä, että kun menee hyvin, niin he saa vähän maksupalautusta. Niin, mutta minä haluaisin pienempiä maksoja itselleni sitten. No, mutta me voidaan nostaa eläkemaksua. No ei se eläkemaksu, se on nyt mun mielestä tapissa ihan oikeasti. No mutta siis tässä pointti on se, että eläkeyhtiöt ei yhtiöinä tavoittele voittoa. Se on niin kuin, eiks niin? Ei. Ja nyt sitten niin kun puhutaan näistä 4 eläkeyhtiöistä varsinaisesti, niin kysymys on sitten, että saadaanko siinä niin kun enää lisää synergioita, jos nämä lyödään yhteen, vai versus sitten se kustannus siitä riskin muodossa, että niin kun valta keskittyy liikaa. Sijoitusorganisaation ammattilaisena, niin mä väittäisin, että ne niin kun lisäsynergiat, mitä niin kun ton kokoisissa firmoista enää saa, niin ne on niin kun pieniä. Olettaen, että nämä niin kuin pääsääntöisesti hoidetaan muuten kohtalaisen kustannustehokkaasti. Ja ehkä siinä on niin kuin sellainen terveinen niin kuin kaikille päättäjille mun puolesta, että se olisi niin kuin hyvin tarkoituksenmukaista
näyttää, että mikä on mun eläkkeiden hoitamisen vuosikustannus suhteutettuna siihen pottiin, mitä niin kun, mikä mulla on eläkettä kertynyt. Koska se niin kun, se pistäisi niin kun sen fokuksen siihen, että okei, että kun nämä eläkeyhtiöt ei sinänsä tavoittele voittoa, niin näissä eläkeyhtiöissä on tyypillisesti vähän sellaista, tämä on nyt paha mennä sanoa, mutta siellä on vähän sellaista hyvävelimeininkiä, että siellä tehdään uraa vähän sillä tavalla, että kun ei ole vastuussa oikeastaan kenellekään, niin siellä on vähän tällaisia, kaikilla on sihteerit ja siellä on vähän tällaista niin kuin erinäistä, erityyppistä palkitsemista näissä organisaatioissa, ja se on ihan ok, siis kohtuuden nimissä, niin kuin kohtuullisella määrin, niin sehän on ihan ok, ei siitä kaikki pidä pyyhkiä. Tarkoitatko sä, kuinka monta sihteeriä on ok? Yksi vai kaksi vai kolme? No, mutta joka tapauksessa, mutta just tämä, että olisi niin kuin tällainen läpinäkyvä mittari, että okei, okay. Et nyt ne rahat, jotka sä oot sijoittanut johonkin Spideriin, niin se on 6 bipsiä, ja ne, jotka on suomalaisessa eläkejärjestelmässä, ne on nyt sitten 25. Siellä suomalaisessa eläkejärjestelmässä tuotto-odotus on 3,5, se on niin kuin bondisijoitus. Spiderissa on osaketuotto keskimäärin 7%. Ja tämä niin kuin toisi tätä keskustelua tähän niin kuin asiaan, että niin kuin, koska tämähän on se suurin huoli, että ne niin kuin ne kulut nousevat ja tukehduttavat sen systeemin. On tietyllä tavalla tämä kilpailu ja tämä niin hoitokustannusten jako tai tämä ylijäämän jako siinä hoidossa, niin sehän on ajateltu ja se on itse asiassa toiminutkin niin, että ei siellä niitä sihteereitä enää ole. Mm. Se on tietysti, me ollaan niin pieni maa, että aika sukupuolisidonnainen hyvä veli, siis hyvä henkilöjärjestelmä, niin sitten kuitenkin kyllähän täällä on aika vaikea olla tuntematta toisiaan, jos sä pyörit niin kuin jossain suuryritys- tai työmarkkinajärjestöissä. Kyllä. Se on totta, ja se on tämän niin kuin pienen maan haitta, ja sitten kun se on niin kuin asiakkuudet on keskittynyt. Ja mun puolestani olkoot näin, koska se on niin kuin noin, mutta tavallaan, että siellä pitäisi olla sellainen joku transparentti tapa nähdä, että nämä kuviot niin kuin ei lähde keuliin. On, se on totta, ja nythän se, kyllä sitä niin kuin, mun mielestä mä olin ennen työmarkkinajärjestössä töissä pitkään, ja olin siellä puolella sitten tekemässä niitä, ja kyllä se niin kuin huoli on nähty, ja sehän on avattu koko ajan. Se, mistä pidetään hyvin huolta, että kun niiden sijoitusstrategiat on hyvin erilaisia, niitähän ei voi avata. Et tietyllä tavalla, ja myöskin vähän niin kuin se kulupuoli, koska se liittyy siihen sijoitustoimintaan. Mm. Se on osa sitä kilpailua, että todella kovasti vaaditaan sitä, että se ei niin kuin kilpailijalle ei valu ne systeemit. No siitä kuluista vielä sen takia sillä tavalla, että kyllä niin näillä strategioilla, vaikka tuntuu, että se on hirveän rajoitettu, niin ei sitten ole monta vuotta, kun kävi niin, että yksi yhtiö teki aivan erilaiset tuotot kuin toiset. Sieltä tipahti nollaan, kun muut tahkos kymppiin. Siinähän näkee se, että jos se kaikki olisi ollut yhdessä ja se olisi tehnyt nollan, se olisi tarkoittanut miljardien ikään kuin vajetta siinä kassassa. Mm. Että nythän se tavallaan... Tai toistepäin, sitä ei firma olisi ollut olemassa siinä vaiheessa. Tai sitten ei olisi ollut olemassa, että joka tapauksessa se, että mikä on toisaalta se, että kun sä teet huonon tuloksen, sun vakavaraisuus tippuu ja sen jälkeen on edelleen niin kuin vaikeampi tavallaan tehdä sitä rahaa. Tämähän on niin kuin tämän järjestelmän. Niin, mutta tässä on yhteisvastuullinen takaus. Tässä on yhteisvastuullinen, joo. Että loppupeleissä niin se huono tuotto se osuu kaikille. Tämä on erittäin outo setupi tavallaan joo, sitten. Joo. Että ei mulla, jos mä maksan johonkin firmaan mun korkeita maksuja, niin mä en tavallaan saa mitään hyötyä siitä, että kuitenkin mä oon yhteisvastuullisesti takamaan kaikkia muitakin firmojen menestyksen. No, mun mielestä se yhteisvastuu, sehän on hyvä, koska siis ideahan, eihän nämä, mä niin kuin sanoisin, eläkevakuuttajien ainoa tehtävä on A, kerää maksut, B, sijoittaa ne, C, maksaa eläkkeet. Mm. Sun vanhuuden ajan. Et se on niinku se tarkoitus tavallaan siellä, että et jotenkin aina mä niinku yritän miettiä sitä, että mitä riskittömmin sä voit miettiä sitä aikaa, kun sä jäät eläkkeelle, niin sitä parempi. Niin että sun ei tarvi miettiä, että tuleeko sieltä tai ei tule, kun sieltä kuitenkin tulee. Okei. Jokainen voi käydä työeläke.fi-sivulla katsomassa, joo, paljon sitä eläkettä olisi tulossa. Me käytiin Martinin kanssa katsomassa, ja ne luvut ei ollut kovin kummosia. Et tavallaan tietysti sitten, että jos tässä pitäisi siirtyä ajasta... Sä niin nuori! Ei. Siinä on estimaatti, mitä se on oikeasti sitten. Muistitko laittaa niin kaikki sun tienatut tulot? Joo. No sehän tietää tähän mennessä kertyneen eläkkeen.
se tietää mun iän ja sitten tulot tällä hetkellä, niin se antaa sulle estimaati siitä, silloin kun mä joskus 6-6 jotakin pääsisi eläkkeelle, niin mitä siellä olisi, niin ne oli niin säälittävät luvut, kun miettii vielä, että tästä mennään 30 vuotta ajassa eteenpäin, että sillä pitäisi tulla toimeen. Mutta se on, joo. Joo. Että tota... Mutta mä... oliko se enemmän kuin 1700 euroa? No voi se vähän enemmän olla. No mutta... niin, hyvä, koska sehän on keskieläke. Sä oot selvästi niinku paremmalle puolelle. Mm-hmm. Kyllä se, joo, ja se on semmoinen, että mä en tiedä mikä siellä, mä kerran tein sen kanssa, tsekkasin ja mä huomasin, että kun mä olin unohtanut täyttää jotkut kohdat, niin se näytti huonolta, kun mä muistin täyttää sen. Niin se pelasi eri tavalla ja mä annoin kyllä palautetta. Siellä on joku kolme kohtaa. Siellä on tällä hetkellä kertynyt eläke, nykyinen bruttotulo ja milloin sä oot syntynyt. Joo. Ja sit se näyttää kaikki ne tilastot sen jälkeen. Joo. Et siinä on se alin eläkeikä, tavoite ja joku maksimaalinen sitten. Joo, se tavoite eläkeikä, että voi ikään kuin kompensoida tietyt leikkurit. Mutta oikeasti tämä on oma mutufiilis, mutta 25% pistä tähän eläkemoottoriin rahaa ja tuommoinen vähän niin kuin säällittävä potti siellä odottaa sitten, niin tässä ihan jokainen rupeaa miettimään, että mitä tässä pitää niin kuin tämän lisäksi tehdä vielä sitten niin kuin omaa säästämisestä. Tässä on Miikalla vissi pointti, että jos miettii sitä, että niin kuin itse kukin tykönänsä miettii, että se palkka, mikä sulla on, niin sä noin karkeasti ottaisit siitä sen neljännesosan ja laittaisit niin kuin vaikka suoraan osakemarkkinoille, jos sulla on niin kuin tarpeeksi vuosia jäljellä sinne eläkepäivään asti. Niin se on niin julmetun iso potti. Jokainen pitäisi olla miljonääri, tiedätkö oikeasti, sillä rahalla sitten. Siis jokaisesta tulee niin kuin monimiljonääri siihen eläkeikään. Mutta ei kaikista sijoittajistakaan taida tulla. Mitä? Ei kaikista sijoittajistakaan taida tulla. Niin, mutta siis niin kuin, kyllä. Jos kun, se sisältää sen riskin. Jotenkin jos palataan taas siihen alkuun. Jos sä jäät 6-6 eläkkeelle ja sä kuolet 95-vuotiaana, niin sä elät niinku 30 vuotta, sä saat sitä. Niin, mutta jos sä oot kerännyt sen miljoona omaisuuden, niin sit sä kitkuttelet sillä sitten. Jos sä oot kerännyt sen miljoona omaisuuden. Tavallaan se olisi mahdollista, jos siihen annettaisiin mahdollisuus, mutta nyt täällä valuvikaisella järjestelmällä se ei välttämättä tule onnistua. Et jos tiedät, sieltä leikataan saman tien niistä maksuista tälle nykyisin jo eläkkeellä olevan sukupolvelle leijonan osa, ja sit se pieni osa laitetaan kasvamaan tuolle käsijarru päällä, siellä on niinku 3,5% tämmönen tuottotavoite sitten, ei siitä vaan siitä potista tule iso. Tässä on niinku taustalla se ajatus, että tosiaan niin se on niinku, jos sä aloitat sen työnuran ja sä laitat siitä palkasta lähtien niinku sen neljänneksen sun palkkakulusta noin karkeasti, se nyt ei ole ihan noin täsmällinen vertauskuva, mutta noin suunnilleen. Sanotaan, että 20% siitä sun palkasta. Sijoitat sen osakkeisiin ja sä aloitat 25-vuotiaana ja se tarkoittaa sitä, että sulla on 40 vuotta niin kuin rafli-aikaa. 40 vuodessa niin aloitit sen ihan koska tahansa ja sijoitit sen sitten pitkin sitä 40 vuotta koko ajan sen tollaisen summan siitä sun palkastas sivuun ja osakkeisiin ja kustannustehokkaasti ja näin poispäin. Ja ei siis sitä, että sä joka päivä sotket siihen, vaan sä niin kuin osta ja unohda periaatteella. Niin siitä potista tulee niin julmettoman iso, siis vaikka menisi huonostikin. Ja vaikkakin niin, että kun sinä päivänä, kun sä jäät eläkkeelle, niin vaikka silloinkin olisi pörssiromahdus, niin sunhan ei tarvitse niin kuin pistää kaikkien lihaukset sen saman tien, vaan sä voit ottaa nyt niin kuin kuukausittain ulos jonkun pienen summan, että sä pysyt niin kuin sillä jaloillasi ja vuosi, kaksi sen jälkeen, niin homma on taas niin kuin takaisin niin kuin hyvällä mallilla, että et tässä mitä niinku ehkä ainakin minä ja Miika ajetaan niinku vähän takaa, niin on se, että et jollain tavalla niin siis meillä on hyvä eläkejärjestelmä, okei, mutta se tuntuu siltä, että se on aika hemmetin kallis. Ja niinku tavallaan haetaan tällaista niinku läpinäkyvyyttä tähän meidän eläkejärjestelmään. Yksi on siis kulut, että se olisi niinku montako prosenttia mun eläkesummasta mä maksan niinku palkkioita. Et niin kuin tavallaan olisi joku näköinen takaraja sille, että mitä kaikkea nämä eläkeyhtiöt voi alkaa, niin kuin, miten kalliiksi ne voi mennä se homma. Sitten toinen on se, että se on ihan hyvä, että meidän eläkejärjestelmä on niin kuin kasassa ja me maksetaan niin kuin nykyisiä eläkkeitä. Mun mielestä niin kuin siis tämä eläkejärjestelmä pitääkin olla sellainen, että ei niin kuin huijata tulevia sukupolvia tai edellisiä tai jotain tällaista, että näillä mennään.
mut se olisi ehkä siltikin terveellistä tuoda esille se niin kuin NS-vaihtoehtoiskustannus, että jos me laitettaisiin niin kuin 25% meidän palkasta niin kuin suoraan osakkeisiin kustannustehokkaasti ja katsotaan, että lasketaan vähän, että minkälainen niin kuin keskivertopotti siitä syntyy, mä väikkaan, että se on niin kuin pari miljoonaa luokkaa, niin se niin kuin toisi tätä niin kuin fokusta vähän niin kuin, siis tavallaan alettaisiin keskustella niin kuin oikeista asioista. On se, ja näinhän se on, että jos, kyllä mä oon sen sanonut, että jos me nyt lähdettäisiin rakentamaan eläkejärjestelmää, sehän ei olisi tällainen, kun se on niin kuin nyt. Nyt tässä ei ole kondiksessa. Aika iso myönnytys. Eihän se olisi, koska se on sidottu niin kuin tavallaan aikaan. Niin. Ja sen seuraaminen, siis silloin kun tämä perustettiin, tämä eläkejärjestelmä, nehän ei elänyt varsinkaan äijät. Nehän ei monta vuotta, kun silloin oli 65 eläkeikä, kuoli ne 70. Nehän ei kerennyt saamaan sieltä juuri mitään. Mutta tämä elinajan pidentyminenhän on se niin kuin tavallaan semmoinen ongelmallinen, mitä ei silloin laskettu yhtään. Ihmiset todella tulee elää näihin saakelin pitkään. Meidän pitäisi syödä rasvat, ruokaa, polttaa tupakkaa, juoda viinaa enemmän, niin se helpottaisi. Ei kun syödään salaattia. Että tämähän on ollut se kipukohta, ja mitä ei ole osattu ennustaa oikein. Ja sen takia niin kuin tähän vaihtoehtoismalliin sisältyy se ongelma, että kun me nyt maksetaan niitä meidän vanhempien, ja osittain vielä jonkun verran on niitä isovanhempiakin, niin kuin tavallaan niin kuin heidän eläkkeitään, niin jos me pyyhitään se summa pois, kun niiden pitää jollain tavalla elää, niin otetaanko me sitten se summa niin kuin verotuksen kautta, niin kuin itse asiassa valtaosassa maissa tehdään. Sehän otetaan sitten se vanhusten hoito sieltä verotuksen ja julkisen talouden kautta. No, eikö tämä ole sellainen katkopiste, että me pysähdyttäisiin nyt ja vedettäisiin aika lisää ja mietittäisiin tätä hommaa, koska ne, ketkä nyt tässä on nämä pienenevät ikäluokat tässä moottorissa mukana, niin ne näkee, että tässä ei ole oikeasti, niin kuin, tämä ei kanna pitkälle tämä homma. Että oikeasti sitten sillä tavalla, että niin pienet ikäluokat tulee tällä hetkellä tänne maksajiksi, sitten taas tänne suoret ikäluokat, se on niin kuin tuplamäärä porukkaa siirtyy nauttimaan näistä, niin jossain vaiheessa tulee joko, en tiedä, yleislakko, tietä sitten, että loppuu maksaa tälle niin, hommalle. Eikö tämä niinku ole ratkaistavissa sillä, että me suurennetaan sitä rahastoinnin määrää ja me otetaan sillä enemmän riskiä sillä rahastoidolla varaa? Siitähän käydään koko ajan niinku keskustelu, että sehän on ollut yksi tämmöinen ihan vakioaihe sitten, että työmarkkinajärjestöt, nehän punnitsee niinku koko ajan tätä, ja kun se on neuvottelujen tulos, niin ne muutoksethan tapahtuu monesti siellä ikään kuin kompromissien kautta. Ja siinä on kaksi perusteltua näkökulmaa. Palkansaajat ei halua ottaa niin suurta riskiä, kun esimerkiksi sitten ehkä työnantajapuoli haluaisi. Ja silloin se päättyy niin kuin jonkunlaiseen niin kuin ratkaisuun. Tämähän on yksi. Minkä ikäiset ihmiset siellä neuvottelee tästä asiasta? Onko ne just itse livahtamassa sinne eläkkeelle? Kuule, ne on neuvotellut itselleen tosi huonosti, että neuvottelijathan on sitä ikäluokkaa, joka laskennallisesti on huonommassa asemassa. Et kyllähän tässä uudistuksessa oli se, ja sitä paitsi nyt itse asiassa nuorten osalta vastikään tuore selvitys osoi, että suurin osa itse asiassa luottaa siihen, tähän nykyiseen eläkejärjestelmään näistä puheista huolimatta. Tämä luottamuksen mittaminen on tosi vaikea, niin kuin aina, että sieltä tulee joku tulos, ja jos se näyttää hyvältä, niin aina verrataan siihen. Mutta vetoonpa nyt kuitenkin siihen, että se niin kuin näyttää hyvältä, mutta totta on, että tähän ei ole koskaan valmis. Tätä pitää koko ajan fiksata, koko ajan pitää laskea ja ennustaa, ja koko ajan pitää kyetä uudistaa. Ja tämähän on se kaikkein tärkein juttu, että sen pitää koko ajan uudistua, niin kuin huomioiden tämä, kun ei meiletä missään stabiilissa kuplassa tämä muutos. Ja varmaan on näin, että musta se on hyvä, että tästä keskustellaan. Siis mehän ei ole tyrmäämässä tätä keskustelua. Perustulokeskustelu on osa myös sitä, että pitäisikö kaikille maksaa joku tietty summa, että ilman tekemättä mitään. Sehän olisi myrkkyä niin kuin ansiojärjestelmälle, kun tämä perustuu kuitenkin työn tekemiseen. Mutta kuitenkin nehän on vaihtoehtoja. Kaikki ne on vaihtoehtoja, ne pitää peilaa tästä eläkejärjestelmän kautta. Ja tämä ei ole täydellinen, eikä varmaan koskaan tuukka sellaiseksi. Pääasia olisi, että se olisi mahdollisimman niin kuin luottamusta kuitenkin, vaikka ei koskaan kaikki siihen luota. Semmoinen luottamusta herättävä, semmoinen, joka täyttää sen tarkoituksen, eli vanhuuden turvan, ja kustannustehokas. Ja tämä on varmaan yksi semmoinen keskus, mitä myöskin käydään koko ajan, tietysti tämä läpinäkyvyys. Ja sitten on tietysti tämä päätöksenteko. Monethan kyseenalaistaa sentikin, minkä takia se on korporaatio. Mutta siis läpinäkyvyydellähän hoidetaan noista sun listaamista ongelmista
suuri osa. Joo, kyllä, että, kyllä. Että kun se on niin kuin, koska siis just tämä kulupuoli, niin mä oon yrittänyt selvittää just sitä asiaa hyvin pitkälle, että mistä löytyisi mustaa valkoisella, että mitä mun nykyinen eläkepottien hallinnoiminen maksaa vuodessa keskimäärin. Ja mä luulen, että siinä se tulee, se on tosi vaikea. Mä luulen, että ei sitä varmaan ole laskettukaan per ikäluokkaan. Niin. Kun ne kulut vaihtelee, siis nehän ei ole samanlaisia kaikissa yhtiöissä. Niin, ja sehän totta kai vaihtelee sen potin kanssa. Joo, ja tässä tavallaan niin kuin tullaankin just siihen, että nyt kun nämä eri ikäluokat alkaa vähän kinastelee keskenään, niin mun ehdotus olisi se, että meillä olisi joku pieni osa siitä meidän omasta eläkkeestä, joka korva merkittäisiin niin, että jokainen ikäluokka voi itse, niin että et voidaan niin kuin räätälöidä vähän sitä eläkerahastoinnin kasvua. Eli vähän niin kuin Ruotsin mallin mukaan, olkoonkin, että vaikka se ei sitten olisi niin kuin oman valinnan takana, mutta että se potti, mikä nyt on, niin 25-osena, niin kaikkien 25-osten ylimääräinen tämä rahastoitava osuus menee niin kuin puhtaasti suoraan osakemarkkinoille, ja sitten ne, jotka lähentelee 65, niin se alkaa olla puhtaasti korkosijoituksessa tai rahassa ja kaikkea siltä väliltä matkan varrella, niin että se olisi kuka ottaa sen tuoton sit siitä? Tämä on kuitenkin yksi yksittäinen potti sillä tavalla. Tekisit sä niinku alarahastoi per ikäluokka? Se pointti, että se olisi niinku ikäluokka kohtainen juttu, jossa niinku on tarkoituksenmukainen niinku sijoitus. Elikkä nyt kun se on se 25% meidän bruttopalkasta tai koko palkkakustannuksesta menee nyt tähän systeemin ylläpitämiseen ja jossain vaiheessa tämä tilanne vielä ehkä pahenee, niin sehän on selvää, että se ratkaisu on rahastoimisessa, eli tehdään sijoituksia 40 vuodeksi. Ja nyt sitten, kun ikäluokat alkaa keskenään tappelemaan siitä, että te syötte mun pullat, niin se voisi olla yksi niin kuin diplomaattinen tapa hoitaa tätä asiaa, että aletaan kasvavassa määrin hoitamaan asioita ikäluokkien intressien mukaisesti. Eli kun rahastoidaan varoja, niin se nuoremmasta päästä niin 100% niistä varoista sijoitetaan suoraan osakkeisiin. Ja jolloin ne pääsee niin kuin oikeasti kasvaa korkoa korolle kunnolla niin, että me saadaan vetoapua tähän meidän oman eläkejärjestelmään. Mua ylipäätänsä risoo se, että alan ammattilaiset Nordean pääekonomistia myöten, niin kun heiltä kysyy, että onko mahdollista järjestää tai tehdä Suomesta veroton esimerkiksi sillä, että me myydään 20 miljardin edestä kaiken näköisiä paikallisia pienipajoja, ja sijoitetaan osakemarkkinoilla, aletaan olla siellä 100 vuotta ja sitten vasta aletaan niin kuin nostaa kuormasta niin kuin, rahoja tämän hyvinvointiyhteiskunnan elättämiseen. Niin hän sanoi, että ei. Ja kuitenkin, eikö sä usko häntä? Se on ihan järjetön vastaus, koska se on järjen vastainen. Eli siis tää on siis osakesijoittaminen ja se, että sä laitat osan sun varoista, olit sitten valtio tai yksityishenkilö, niin se on niin kuin itsestään selvää, että nimenomaan pitkässä juoksussa sä saat sen vetoavun siihen sun omaan talouteen. Se olkoonkin, että se arvo vaihtelee siinä matkan varrella, mutta tämä ei ole mitään niin kuin, noita tiedettä tai mitään. Tämä on niin kuin yleisessä tiedossa oleva asia, ihmiskunnan yleisessä tiedossa oleva ratkaisu. Ja mä ehkä katsoisin, että se olisi ihan mukavaa, jos valtion lisäksi niin meidän eläkejärjestelmäkin kasvavassa määrin paitsi tois läpinäkyvyyttä ja varsinkin hän kulupuolelle niin kasvavassa määrin niin kuin rahastoisi varsinkin nuorten niin, rahoja. Siis varmaan se on, eihän tämä, niin kuin, no mä en ota näihin eläkepolitiikkaan kantaa, sen on oppinut tiukasti, mutta olihan se Ruotsin eläkeuudistuksen yksi tapa hillitä menoja. Hmm. Siitähän siinä oli kysymys. Toisin sanoen silloin, kun tulee huonoa sijoitustuottoa, niin sehän leikkaa. Hmm. Silloin se niin kuin leikkaa eläkettä
Sehän rakennettiin sitä varten. Joo. Totta kai on vaatimuksia aina, että hieno, kun itse pääsee, mutta sen takiahan se niinku tehtiin, koska silloin kun tota, leikkauspaine on iso, siellä on niinku samat ongelmat, väki vanhenee, mutta siellä on erilainen rakennelma, koska se on maahanmuuttajia niin paljon, että siellähän ei ole niin heikko tämä tota, tulevaisuuden näkymä niinku tulevien työntekijöiden lukumäärässä kuin Suomessa. Mutta kyllähän sen tarkoitus oli just tämä. Ja ihan sama idea, että et voinut lähteä leikkaamaan niin kuin maksussa olevia eläkkeitä, jolloin se tavallaan sitten puskuroi eläkemenon suuruutta sillä. Melkein sanoisin, että never say never, hei, nyt on tota, aika rupeaa olemaan täynnä, käykää siellä tota, työeläke.fi, kattokaa mikä eläke teille kuulus, laittakaa hashtag rahapori@nuude.fi, palautetta, onko tämä niinku teidän mielestä sopiva eläke vai pitäisikö asialla niinku tehdä jotain. Me kiitetään meidän vierasta, Nicolas Elomaa oli Telasta täällä kertomassa Suomen eläkejärjestelmästä. Kiitos kaiken siitä. Olennaisen kiitoksia. Kiitoksia. Ja tota, tämä työeläkekeskustelu tai eläkekeskustelu, se jatkuu tässä Rahaporissa tämän kauden ajan vielä. Varmasti. Loistavaa. Hienoa, kun pidätte yllä keskustelua. Kyllä tämä on musta semmoinen, että tämä on A, vaikea, mutta sitten täällä on tiettyjä laaja-alaisuuksia, niin kuin sanoitte. Ja sitten toinen se, että tänhän täytyy kehittyä koko ajan. Joo. Suomalainen eläkejärjestelmä tulee siis kuntoon sillä, että tuodaan lisää läpinäkyvyyttä, nähdään miten paljon eläkerahojen hallinnoiminen kustantaa, tehdään enemmän rahastointeille, eli sijoitetaan enemmän fyrkkaa pitkällä juoksulla ja tuodaan lisää maahanmuuttajia. Näin. Joo, tässä tällä erää kaikki. Kiitoksia. Kiitoksia. Rahaa.